Suomi voita meitä! Ihanat vaaleat pilvet liukuvat taivaalla. Hiljaa ja lumoavasti laulaa ulappa. Aaltojen hyväilyistä hiekka on väsynyt. Tulisit aivan hiljaa. Tulisit juuri nyt. Kulta Katriina. Meillä on nyt mahdollisuus katsella uudelleen Dennis Potterin sarja Laulava salapoliisi. Se kertoo jännityskirjailija Philip Marlowesta, joka makaa sairaalassa ja pakenee tuskissaan mielikuvitusmaailmaan. Näin alkaa elää uudestaan yksi hänen teoksistaan vuoteen 1945 sijoittuva tarina. Tämän kuusiosaisen sarjan seuraava jakso on nimeltään Kuumuus, ja se nähdään ensi torstaina tähän samaan aikaan. Me jatkamme nyt hieman toisenlaisen laulun merkeissä. Alkamassa on viisiosainen sarja Tämän haluaisin laulaa. Siinä joukko kotimaisia eturivin laulajiamme esittää mieliohjelmistoaan ja keskustelee ohjelman lomassa tuottaja Arno Kruunvallin kanssa. Ensimmäisenä on Jorma Hynninen ja sen jälkeen viikon välein esiintyvät Jaakko Ryhänen, Sauli Tiilikainen, Merja Virkkala ja Anna-Liisa Jakobson.